Eli nyt on toukokuun viimeinen päivä. Vuonna 2018. Kello on vissiin noin 20.00. Tää on periaatteessa Lahden historiaa, koska tämähän tulee, tää alue, tänne tullaan rakentaa kaikkea. Kun näkyy, tuolla on hommat käynnissä. Ja tohon tulee semmonen tie. Se menee tosta noin ja tuolta vanhan linja-autoaseman ohi se menee. Pitäisikö nyt zoomata sinne asti? No, tarkennus heittää. Onkohan siellä joku jalkapallopeli menossa?